Jos etsit halvinta paikkaa ostaa coinsia, käy ihmeessä tsekkaamme fifacoinsbuy.com ja käytä koodia snipuksen 6% alennusta. Kaikki linkit on descriptionissa. Tänään Veiger, minä vs. MTG. Eli Miro the Gamer. Oikein hyvää päivää. Meikäläinen on tosiaan snipuks ja tänään mulla on sitten Miro the Gameria vastaan peli. Te tosiaan pyysitte, aika moni on pyytänyt tätä varsinkin Instagramissa. Niin nyt me sitten pelataan, tätä ei tule Miron kanavalla, mutta aloitetaan, aika moni teistä tietää sen, suurin osa varmaan. Mutta jos ette tiedä, niin käykää ihmeessä katsomassa Miron kanavalla, meidän linkit on descriptioniin. Mutta joo, mennään nyt pidemmittä puhetta siihen peliin. No niin, ja sieltä tulee Get Wrecked, katsotaan millainen tiimi. Ihan perus PPL, tota mä oikeastaan odotinkin. Aguero, Staric, Oscar, Hazard, Wolcott, Jaja Touré, Filipe Luis, Koscielny, Onoha, Timothy Season, Klein ja Courtois. Ihan hyvän näköinen tiimi, tommonen, no tolla pärjää, mutta no aika mielikuvitukset on kieltämättä. Mut ihan kova tiimi kyllä, jos osaa pelata, ja Miro osaa kyllä. Voitti tosiaan Dubain turnauksen. No niin, ja tästä lähtee sitten peli, ja veikkaan, että aika tasaväkinen peli on tulossa. No niin, nyt on Lacazettella paikka. Ei mene! Lacazette vielä taistelee, mutta ei saa palloa. Siinä oli hyvä paikka Lacazettella 7 minuutin kohtaalla, mutta Courtois auttaa aika helpon näköisesti. No niin, nyt pääsee Aguero vetopaikkaan ja sinne uppoo heti 10 minuutin kohtaalla. Ei voi mitään, ei voinut Courtois yhtään mitään. Hyvä veto, toki aika helppo paikkakin, mutta joo. 1-0 tosiaan ollaan tappioasemassa. Nyt lähtee Staric nousuun, mutta Courtois auttaa aika helposti tuon. Hyvä torjunta jalalla Courtoisalta. Nyt pelaa Payet sinne Lacazettelle. Lacazette, vetoharratus ja veto, mutta ei siitä tuu sen enempää. Nyt on Sanchez hyvässä paikassa ja sinne menee 1-1. Alexis Sanchez tasoittaa pelin vähän ennen ekan puolella loppua. Hyvin pelasi Lacazette sen Sanchezille. No niin, ja siihen päättyy sitten eka puolella 1-1. MTG on hallinnut selkeästi peliä, mutta onneksi on tasoitettua Sanchezilla. Kohta nähdään ekan puolen tilastot. No niin, ja siinä on sitten ekan puolen tilastot. Ei se niin paha hallinta ollut MTGltä, mitä mä ajattelin, mutta kuitenkin mulla on 3 vetoa, MTGllä 6, 50% pallohallinta ja no joo, yllättävänkin tasainen verrattuna mitä toi mun mielestä tuntui. Ehkä sai lopussa vähän enemmän hallintaa, mutta sitä ennen alku oli aika tahmeeta itsellä ainakin. Niin nyt koittaa Ribery ja lähellä käy. Hyvä veto oli, mutta ei ihan mene maaliin. Vähän menee oikealta ohi. Nyt tulee Staric. Staric vetää oikealla, mutta ei mene lähellekään maalia. Staricilla on toi kahenter heikko jalka, niin sillä ei pahemmin maalia tehdä. Lacazette sinne Sanchezille. Sanchez pääsee vetämään vasemmalla, mutta pallo menee vähän ohi maaliin. Nyt lähtee Lacazette nousuun. Tulee siitä. Nyt kaadetaan, se taitaa olla pilkku. Kyllä vain. Punainen pilkun lisäksi. Ja siinä on hyvä paikka tehdä sitten kahteen yhteen. Lacazette saa vetää ton pilkun, koska tienaskin. No niin, ja Lacazette lähtee vetämään pilkkua. Sinne menee varma sijoitus oikeaan laitaan ja pelitilanne on 2-1, vaikka en tosiaan kansa sitten johtoa, mutta 2-1 on joka tapauksessa ja punainen siinä samalla. Nyt on kasaralla ja se on 3-1. Aika ruma maali, mutta ei voi mitään. En ansa sitten 3-1 johtoa, mutta 3-1 joka tapauksessa on ja sille ei voi mitään. Pistetään peliä vähän jännemmäksi. Oho, sellainen vahinko kävi. 3-2 siis. Vahingossa tein Courtoisella oman maalin. No niin, ja nyt on Payet ja se on 4-2. Sille ei Courtois voi yhtään mitään. Pikkuhiljaa mä oon saanut peliä haltuun. Jotenkin mä palaan melkein aina toisella puolella paremmin. Mä en tiedä mistä se johtuu, mutta niin se vaan jostain syystä menee. Kasorra, ei Payet harrottele siellä hyvin. Mutta ei saa maalia silti. Nyt olisi ollut kyllä hieno, ihan hieno maali, jos olisi tehnyt tosta 5-2, mutta ei onnistunut, niin ei onnistunut. No niin, ja 4-2 päättyy tosiaan peli. Ekan puolen palasin varsinkin tosi huonosti, pahoittanut siitä tilanneille ja kaikille muille. Mutta sain sitten lopulta käännettyä peli mun voitoksi. Kiitokset Mirolle pelistä. Ja niin, jos pidit videosta, paina meistä tykkäysnapia kanava. Seuraa Instagramissa ja Twitterissä, jos haluat. Se on nyt meikäisen puolesta. Morjens!